ne yritykset, joilla oli selkeästi omaisuutta, joilla pystyttiin paikkaamaan pankin taseita, ne olivat niitä ryöstettyjä yrityksiä. 23 vuotta reippaasti on nyt käyty oikeutta. Ja kyllä lähinnä tulee mieleen, että niin kyllä tämä on oikeusvaltion irvikuva tai Suomi tällä hetkellä. Ihmiset, jotka edelleen taistelevat, että he saavat oikeutta. En mä ole ainoa. Meitä on satoja entisiä yrittäjiä. Itse asiassa tämä meidän firma oli vielä pieni. Tässähän ollaan tehty taustatyötä jo pitkään, että saataisiin tämmöinen kansainvälinen rikostuomioistuin arvioimaan. Se on ainoa vaihtoehto, jos me väitämme, että Suomi on oikeusvaltio. Arvioimaan, että mitä täällä oikeasti tapahtui silloin 90-luvulla. Nämä asiat avataan, tutkitaan ja perataan perusteellisesti. Oikeusmurhia kärsineet on käynyt oikeutta turhaan tässä maassa 20 vuotta ja törmää kaikkialla siihen, että poliisi ei tutki, syyttäjä ei syytä ja tuomari ei tuomitse aina kun toisena osapuolena on pankki. Osakkaitakin jonkun verran siinä muita ja työntekijöitä oli paljon, 25 kaiken kaikkiaan oli parhaimpina aikoina. Tonni vetoa, että vielä tänä vuonna devalvoidaan. Ei devalvoida. No, katsotaan kenttä päällä. Ongelmat alkoi tuolla 90-luvun alussa. Yritys meni 1-2 yllättäen tämän pankkikriisin myötä. Ja kaikki tapahtui itse asiassa niin nopeasti, että siinä ei itse asiassa aivan heti tajunnut ja ymmärtänyt, mitä tapahtuu. Kun mä kysyin pankinjohtajalta, että kuinka tässä nyt, miten tämä on mahdollista. Tämä on tämmöinen kolmoisdraama, oli vastaus ja pyynnöstä huolimatta, niin hän ei halunnut sen enempää sitä selvittää. Pankkihenkilölle, että tuohon on lisätty kyllä tommonen ehto, että toi ei ollut silloin, kun minä allekirjoitin. Niin hän sanoi, että ei missään tapauksessa pankissa ei lisätä mitään. Mä sanoin, että kyllä se vaan on tossa noin. Niin hän sanoi, että nyt te sanoitte niin törkeästi pankkia kohtaan, että teidän laina sanotaan aivan heti tältä seisomalta irti, siis aivan heti. Lainvastaisesti tehtyjä toimenpiteitä, mitä pankit tekivät. Nämä velat jäivät elämään, vaikka näiltä uhreilta vietiin nämä vakuutena olevat omaisuudet. Näitä löytyy näitä esimerkkejä lukemat. Siihen oli kuitenkin niin oma rahaakin satoja tuhansia investoituja. Siellä tapahtui tilanteita, jossa nollamarkalla realisoitiin omaisuus tai lähes nollamarkalla. Ja sitten heti perään pankki veti siitä markkinahinnan, eli kunnon hinnat kotiin, pisti rahat liiveihinsä ja asiakkaalle jäi velat. Te löitte tänään vetoa Arvo Tuomisen kanssa tonnista siitä, että devalvoidaan. Onko teillä antaa nyt se tonni minulle mukaan vietäväksi? Minä menen tuohon pankkiautomaalle, saatte sitten mukaan. Käytännössä se 90-luvun lama oikeasti luotiin tahallaan, jotta täytettiin silloiset vakavaraisuusmääräykset ja mitkä oli edellytyksenä EU-jäsenyydelle. Ja kyllähän silloin oli jo tiedossa, että liittovaltiohanke tästä tulee. Silloin oltiin menossa kovaa vauhtia EU:hun ja tällä haluttiin pelastaa huonosti hoidettujen pankkien maine, eli heidän vakavaraisuutensa. Hyvin monissa tapauksissa pystytään nyt jo näyttämään, että sitä todellista valuuttavelkaa ei ollut. Käytännössä meidän kaikki valtapuolet on sitoutunut siihen ja ollut myöskin osaltaan tavallaan hyväksymässä tämmöisen, sanotaan nyt suoraan rikollisuutta hipovan, ellei suorastaan rikollisen menettelyn näissä velallisen kohtelusta. Entä sitten, jos se todellisuudessa se valuuttavelka olikin sen pankin omaa velkaa ja tämän valuuttavelan perusteella ajettiin yrittäjät konkurssiin? Se jatkuu edelleen. Selvästä näytöstä huolimatta ei uskalleta lähteä tuomitsemaan pankkeja. Joku syyhän siihen täytyy löytyä. Kun
6.5.1992 pidettiin niin sanottu oikeuspoliittinen seminaari, jonka koolle kutsujina olivat sen aikaiset korkeimman oikeuden presidentti Olavi Heinonen Mauno Koiviston käskystä. Ja niistä on tihkunut jo asiakirjat ja sen aikaiset paperit esiin, joten me tiedetään aika tarkkaan se, mitä siellä on, miten siellä on oikeuslaitosta ohjeistettu. Ahon suulla muun muassa väitetty, että tämä 90-luku oli erinomaista talouspolitiikkaa. Ja monen muun poliitikon, muun muassa Olli Rehnin suulla on sanottu, että tämä oli hyvää politiikkaa, että meillä on ratkaisu, miten Kreikan ongelmat ratkaistaan. Anteeksi nyt vaan, mutta mun on pakko kysyä, että putuuko meidän päättäjiltä ihan oikeasti laskentataito? Meillä on Suomessa 100 miljardia velkaa, 500 000 työtöntä, 57 000 nuorta syrjäytyneenä vuonna 2015. Eli suurin piirtein sama tilanne kuin meillä oli 90-luvulla. Onko nyt tarkoitus tehdä sama ryöstö, mutta tällä kertaa asuntovelallisille? Ennätysmäärä perheitä on tänä syksynä joutunut pakkaamaan ulosmittauksissa mahdollisesti jääneen omaisuutensa ja luovuttanut kotinsa velkojalle. Jotkut pankit ovat myyneet panttinsa pilkkahintaan, jolloin velallisen maksettavaksi on jäänyt edelleen satojen tuhansien markkojen velat, vaikka kaikki omaisuus on mennyt. Nyt on tilanne se, että mä olen tällä hetkellä varaton, eli mulla on kaikki mennyt, mitä mulla on ollut. Ne velathan on edelleen olemassa. Niitä on hirveän paljon yksityisellä sektorilla edelleen, mutta niitä on myöskin julkisella puolella. Eli tämä kuva kertoo hyvin nyt siitä, että edes 2000-luvun alkupuolella, tämä alkaa vuodesta 2001, ja vuoteen 2014 meidän valtionvelan tai oikeastaan julkisen velan kehitys, ja tästä nähdään oikein hyvin, että edes parhaan kasvun aikana me ei pystytty lyhentämään julkisen sektorin velkaa. Ja mä väitän, että tästä julkisen sektorin velasta on huomattava osa sitä pankkien pelastustalkoita ja sitten sanotaan tällaisia yksityishenkilöiden maksukyvyttömyyttä, mitä on sitten paikattu yhteisestä pussista. Ja sen jälkeen, kun 2008 lähti talous uudestaan alamäkeen, niin velka on kasvanut ja sitä verrataan vielä virheellisesti bruttokansantuotteeseen suhteessa, vaikka ei sillä makseta julkista velkaa, vaan se maksetaan valtion budjetista. Jos me verrattaisiin niitä lukuja, niin se näyttäisi vielä paljon pahemmalta. Tämä on hyvin pitkälle mediassa vaiettu. Kyllähän tätä on itsekin tullut yritettyä useamman median kautta saada läpi. Ja se ei vaan kiinnosta. Haastatellaan kyllä, mutta sitten siellä lopullisessa päätöksenteossa jutut eivät tule julkisuuteen, eivät mene läpi. Ja tämä on sikäli surullista, että meillä on eräänlainen mediahiljaisuus 90-luvun tapahtumista. Jos oikein ruveta valittaa sitä, kato, kyllähän mulla tässä on ollut aivoinfarktit ja verenpaineet on pilvissä. Ja juuri näin, mutta kun se olisi hyvä, että saada sinne tavallaan nauhaa. Mennäksään, kun oikein vittisi ruikuttaa, mutta anna mennä. Mutta ei se oikeastaan pahinta. Pahinta on se, kun sä aina yöllä heräät. Ja meillä on lähes 5,5 miljoonaa ihmistä. Järkeviä, ideoita täynnä olevia ihmisiä. Jos me sen ideapankki otetaan käyttöön, niin meillä on valtava voimavara selvitä yhdessä tästä suosta. Mutta me emme selviä tästä suosta, jos 90-lukua ei perata perusteellisesti läpi ja palauteta meidän oikeus- ja hyvinvointivaltion kriteereitä takaisin. Ensinnäkin meidän täytyy arvioida ne velat, että mitkä niistä oikeasti on kunniallisia niin sanotusti ja mitkä kunnioittomia, mitkä ylipäätään
kuuluu maksaa. Että Islantihan joutui tähän pakkoraossa, kun valtio meni käytännössä konkurssiin ja siellä tehtiin yksimielinen päätös, että veloista vaan osa jätetään maksamatta ja nyt siellä mun mielestä hyvin järkevästi mietitään sitä, että jos saataisiin oman keskuspankin alle tämä rahaluontioikeus ja pois se yksityisiltä pankeilta, jotka nämä velkavuoret on aiheuttanut käytännössä holtittomalla lainanannolla, niin sieltä löytyy se tervehdyttävä elementti. Katsokaa Islantiin. 4% bruttokansantuote, 2% työttömyys, pankinjohtajat leivättömän pöydän ääressä ja valtio otti pankit hallintaansa. Kansa kunnioittaa poliitikkoja. Mä toivoisin, että ensinnäkin nämä yrittäjät, jotka aivan selkeästi on ryöstetty, eli ajettu nurin aivan väärin perustein, että he sais oikeutta. Tässähän ollaan tehty taustatyötä jo pitkään, että saataisiin tämmöinen kansainvälinen rikostuomioistuin arvioimaan, että mitä täällä oikeasti tapahtui silloin 90-luvulla. Lykätään niitä asuntolainamaksuja ja korkoja, että voitte sitten ruveta taas näistä jaloillenne. Nyt on hieno vai mitä, Jani, lähteä kotiin, kun tietää, että selvittää. Niin teidän loppuvelkanne valtiolle on 58 400 ja toivomme suoritustanne kuun loppuun mennessä. Hyvää päivää.